Adonin, yan wati korasi oveles, tai panapani sun polveles. Dios está dormir, et ena koskan ole lewaton. Dios está dormir, kaikki minun muskin sinu on. Dios está dormir, ota sinun uskon sosi, jos tahdot niin, on mulle vahel, sikosi, jos tahdot niin. Mutta kirjoille, ande kirjoille, nus sun dadan san, sillä ilma sinua, hukun oihin sojokavin rava sanuan. No niin. Ilma sinua olen puolitiensa vettiin. Popo.